Moro, mä olen Eero Markkanen, 32 vuotta, suomalainen jalkapalloilija. Mä oon mun urani aikana pelannut monissa eri maissa, kokenut kaikenlaista ja oppinut matkan varrella vaikka mitä. Ja yksi tärkeä juttu, mitä mä oon oppinut, että kuinka tärkeä palautuminen on. Tiedän, että uni ja ravinto ei niitä korvaa mikään, mutta niiden lisäksi on tämmöisiä mahtavia tuotteita. Että nämä Joyfull Air lymfabootsit on ollut hyvä apu nyt tässä viime kuukausina vuoden aikana, mitä mä oon käyttänyt tätä tuotetta. Mä käytän palautumishousuja käytännössä joka matsin jälkeen ja sitten kovempien treenien jälkeen on käytössä. Että kyllä se vaan it's different, kun tulee pelistä himaa ja istuu sohvalle ja telkkari auki ja bootsit jalkaan. Mä tykkään yleensä olla puolesta tunnista tuntiin kerrallaan. Oon nukkunut myös päikkäreitä näiden kanssa. Mä en tiedä kuinka optimaalista se on, mutta on myös nukkunut. Palautuminen ei pelkästään auta niin kuin suoriutua täysin treeneissä seuraavana päivänä, vaan se voi niin parhaassa tapauksessa pidentää uraakin. Mä oon paremmassa kunnossa, kun mä lähden treeneihin, et ei tule loukkaantumisia niin helposti ja tätä kautta pystyy pelaamaan vielä vuosia eteenpäin.